Sulla Leena on nyt 6 vuotta takana kohta asessorihommia ja sä oot jäämässä pois. Millä mielellä? Kiitos, kyllä mä oon jäämässä onnellisena ja kiitollisena. Kaikista näistä 6 vuodesta hyvin kiitollisena siis hienoista mahdollisuuksista ja vaiheista, mutta myös kun joku ovi sulkeutuu, niin uusi avautuu, että ajattelen myös syyskuun 1. päivää ihan odottavin mieli. Mutta silloin kun mut valittiin, niin hyvin pian valittiin sut, eli viimeinen puoli vuotta on myös sulla käynnissä. Millä ajatuksella sä oot jäämässä pois asessorin tehtävästä? Joo, pitää paikkansa ja ihan siis kiitollisena mielin ja myös niin kuin sitten toki samalla tavalla, että sitten taas niin kuin voi keskittyä tai käyttää sen ajan johonkin muinkin tärkeisiin asioihin, mikä nyt vapautuu sitten asessorihommista. Tämähän on semmoinen niin kuin näköalapaikka, missä saa tutustua paitsi oman hiippakunnan eri seurakuntiin ja eri toimijoihin täällä, mutta myös niin kuin ehkä vähän valtakunnallisestikin. Mitkä sulle, Leena, on niin kuin asessorihommassa on niin kuin mielekkäimpiä ja tärkeimpiä, niin kuin itselle tärkeimpiä hommia? No, mulle on ollut tärkeimpiä piispan tarkastukset, se mahdollisuus piispan ja kuuluisenkin seurojen kanssa niin tutustua seurakuntiin, hiippakunnassa ja ihmisiin siellä, työntekijöihin, luottamushenkilöihin. Se on ollut ehkä niin kuin hienointa. Mutta sitten nämä moninaiset tehtävät, siis työhän on lopulta aika laaja ja vähän sitäkin, mitä hiippakunnassa milloinkin tarvitaan, mutta me on aika paljon tehdään kollegioihin myös esittelyjä ja toisaalta kokoustetaan ja sä oot tehnyt paljon ylemmän pastoraalin niin näitä koulutuspolkuja. Mä taas olen tehnyt hoivakodin hallitustyöskentelyä. Me ollaan vuorotellen osallistuttu piispan eikä kun näihin pappisvihkimysten matkoihin ja ne on muuten myös ollut hienoja. Ne on ollut hienoja ja samoista kanssa on niinku tykännyt ja arvostanut ja siis nimenomaan se erilaiset näkökulmia erilaisten ihmisten ja erilaisten seurakuntiin niin niihin jotenkin pääseminen, niin se avartaa omaakin ajattelua ja omaa niin kuin mieltä. Joo. Ja mitä sä ajattelet, mikä tässä on niin kuin tärkeää? Tai niin kuin, mikä merkitys tällä hommalla? Mä oon koko ajan kokenut tämän tosi merkitykselliseksi. Semmoista niin kuin, se on tuonut toisaalta niin kuin merkitystä omaan työhön ja syventänyt osaamista. Mutta mä ajattelen niin kuin hiippakunnan ja erityisesti papiston kannalta, kun papistolla on mahdollisuus 2 edustajaa valita niin kuin päätöksentekoon mukaan ja osallistumaan hiippakunnan ja seurakuntien työn kehittämiseen, niin se on todella iso niin kuin panostus kirkossa. Ja mä kyllä ajattelen, että sen takia papiston olisi tosi tärkeää äänestää itselleensä edustajat ja jotenkin kantaa osaltaan sitä vastuuta ja luottamusta myös eteenpäin, että heillä on ääni hiippakunnan työskentelyssä. Kyllä, joo, ja kapituli tekee isoja päätöksiä, tärkeitä päätöksiä ja asessorihomma on olla siinä mukana. Ja yksi semmoinen ehkä, mikä on tärkeä niin kuin näkökulma siis asessorin tehtävään, että ajattelen, että se ei ole tarkoitettu olevan siellä äänettömänä yhtiökumppanina, vaan ottaa se oma roolinsa ja tuoda se osaaminen, mikä niin kuin tulee siitä omasta työkentästä, koska siis asessorihan on aina jossain niin kuin töissä siis niin kuin seurakunnalla ja niin kuin on siinä arjessa mukana ja tuoda se siihen päätöksentekoon mukaan. Sitä näkökulmaa ei varmaan missään päätöksenteossa ole koskaan liikaa. Kyllä. Mutta varmaan kaikkinensa me voidaan kokea. Meillä on ollut hirveän kiva tehdä yhdessä työtä ja kollegioissa on ollut erittäin kiva tehdä työtä. Me ollaan saatu myös tosiaan ihan eri hiippakuntien asessorien kanssa tehdä yhteistä työtä. Että hieno tehtävä tämä on ollut. Kyllä. Onnea vaan matkaan uusille. Kyllä.